Ja kehässä on myös tuo mies tuolta liiton puolesta Floridasta saakka tullut tänne, mutta nyt kehään tulee Tony, Viikinki, Halme ja yleisö on innoillaan. Täällä on valtava meteli. Helsingin poika. 11 voittoottelua ammattikehässä, 4 niistä tappiota, mutta 9 tyrmäystä. 37 vuotta ikää ja 192 senttiä, vain sentin lyhyempi kuin Jasine Kingbo on nousemassa siniseen kulmaan. Toni Viikinki Halme on pikkuhiljaa kehässä. Lauttasaaren poika on joskus todennut Muhammed Alin sanoin, liikun kuin tankki, lyön kuin tykki. Ali taisi sanoa vähän toisella tavalla. No hivenen erikseen, mutta se on jokaisen miehen suussa se omat päätökset. Kehässä on siis sinisessä kulmassa Viktor Borkanakin tunnettu Amerikan vihatun ulkomaalainen silloin aikoinaan, kun hän Toni ammattipainia harrasti Amerikassa ja Japanissa. Esittelen Introducing. Ja 2 gladiaattoria kävelee tällä hetkellä keskittyneen näköisesti tuolla kehässä. Ja tässä tulee Toni Halmeen grafiikka, 192 senttiä, peräti 131,1 kiloa, 37 vuotta ja 11 voittoa, 4 häviötä, ei tasapelejä ja tyrmäyksiäkin on vaikka muille jakaa noista otteluista, ja Toni Viikinki Halme on valmistautunut tähän otteluun äärimmäisen hyvin. Hän on päivät aloittanut Mäkelärinteen uimahallin altaasta, harjoitellut iltaisin ja elänyt tätä ottelua varten. Kyllä varmasti näin, mutta syytäkin on, sillä Jasine Kingbo ei näytä ollenkaan heikkokuntoiselta kaverilta, päinvastoin aika vahvan oloinen kookas kaveri tämä on. Lihaksia riittää ja itsetuntoakin tuntuu olevan. Mutta ei Toni Viikinki Halme varmasti ole tullut tuohon kehään pelkästään lauluja laulamaan ja runoja luomaan. Kyllä hän on sanonut niin kuin, että tässä ottelussa ei 4 erää pidemmälle mennä. Jompikumpi sieltä lähtee. Katsotaan kumpi se nyt lähtee, ja kun kysymyksessä on raskaan sarjan maailmanmestaruusottelu NBA-liitossa, niin kannattaa tuolla kehässä nyt sitten lyödä. Ja Halmellahan noita vöitä on jo, Suomen mestaruusvyö ja Amerikan mestaruusvyö, eli juhlahousut ja käyttöhousut on hoidossa, mutta vielä yksi varavyö on hyvä saada, ja sitä Toni Viikinki Halme lähtee tästä ottelusta hankkimaan. NBA on liitto, jonka avoinna oleva titteli on jaossa. Tässä kuvassa Halmeen vastustaja Kingbo samanaikaisesti kuin Halme esitellään. Ja siellä mies nostaa kädet ylös ja katso Halmen kasvoja. Kyllä hän on päättäväinen. Jumala armahtaa, mutta Toni ei.